No nyt on vittu Parksailia kerrakseen ja vittu reikä tehty ja putkiliitos vittu. On Parksaili taas tuottanut omansa takaisin. No ja hanska Parksaili. Letku viritetty ja kohta nähdään, että tuleeko sieltä vitun kaivosta sitä vettä. Mutta mikä duuni. Kyllä on meinaa homma taas, ollaan painettu vittu. Valitettu oikein huolella varmaan 8 tuntia. Joo, eiköhän tää Parksailin aika oikein lähellä. Ja nytten katsotaan mitä tapahtuu. No ei varmaan mitään, jos mä en osaa laittaa pistorasiaa tätä. Oi. Joo, vähän paljon. Joo. Ja sitten ihkuttaa. Missä jako on? Jako. On rutiini jako-avaimet ostettu. No, seuraavaksi saadaan niitä kohta paljon hakua, mutta eka pitää käydä todennäköisesti tossa vähän ruokaa. Päivää voisin ottaa tuplajuuston ja 2 normijuustohampurilaista ja suolaa ja pippuria. Tupla ja 2 juustoa ja suolaa pippuria. Joo, ja vaikka mansikkapirteleviä. Pieni tai normaali. Niin. Siis mitä vittua nää ajat oikeesti on? 9:30 vai 60 mitä olikaan, niin vittu. Joo vittu. Niin. Pieni mansikkapirtele ja vittu tuplajuusto ja 2 normijuustoa. Aika ukotusta. Jaksaa mennä paljon nostaa. On kyllä hyviä juustoja. Ottaa aikaa melkein vuosi. Mikä postilait. Pirkkala tukias. Ihan postilla. Kai täälläkin kerran elämässään pitää käydä. Syömässä vähän juusto. Pirkkala juusto. Joo, porhot, tuplajuusto. No joo. Ne on vähän paljon. No niin, se on kyllä meininki. Oi. Meininki paljon. Ihan rutiini. Meininki joulupalo paljon. Jää. Vähän paljon lämpimästä. Jää. Jän paljus. Taas näitä vitun Parksailin hommia. No.
paljon tyhjenee. Se tyhjenee. No. Sit lämmitetään. Hiivaa 6 kiloa. Tekijälle iloa. Liekki.